Tervepäs terve. Nyt kun ollaan tässä keittiön puolella, niin tehdään yksi semmonen homma, minkä on tehnyt lukemattomia kertoja tässä vuosien varrella. Pitäisi tehdä useamminkin. Mutta silloin tällä aina kun muistanut, niin on tehnyt muutamien kuukausien välein. Niin kahvinkeittimen puhdistus. Siihen on saatavilla kaiken näköisiä puhdistus- ja kalkinpoistotablettia ynnä muita, mutta sen pystyy tekemään myös itse, mitä nyt melkein kaikilta pitäisi löytyä keittiöstä. Et ei tarvi välttämättä niitä puhdistustablettia ostaa. Tietysti helpommalla päässä olisi semmoisen homma. Ehkä. Niin tehdään nyt se kalkinpoisto. Mä oon huomannut, että tässä Mokkamasterissa on nyt pikkuhiljaa muuttunut tää keittämisääni. Se yleensä tarkoittaa sitä, että sinne on kertynyt kalkkia tai muuta liikkaa. Niin tehdään nyt ekana tää kalkinpoisto. Otetaan tästä reilu puolipannullista lämmintä vettä. Sitten on ihan tavallista väkiviina etikkaa. Laitetaan pari desiä. Noin. Siellä nyt varmasti moni säikähtikin, että eihän herranen aika etiikalla tehdä tuota puhdistusta, että siitä jää kaiken näköisiä makuja. Ei siitä jää ketään oikein tekkyä. On monet kerrat tehnyt tällä samalla periaatteella. Kaavetaan vesisäiliöltään etiikka, vesisäliuos. Voidaan itse asiassa laittaa vaikka täyteen tuo. Noin. Sitten laitetaan vaan kahvinkeitin päälle ja antaa sen valuva puolet tästä vesisäiliöllisestä. Sen jälkeen pysäytetään ja noin 10 minuuttia antaa sen vaikuttaa tuo etiikkaliuoksen täällä putkistoissa ja muissa. Ja sen jälkeen pyöritetään loppuun se säiliö tyhjäksi ja sitten muutaman kerran lämpimällä ihan puhtaalla veellä läpi tuosta. Nytkö siitä on puolet valunut, niin sammutetaan kahvinkeiti ja antaa sen 10 minuuttia suunnilleen vaikuttaa. Nyt se vaikutti sen 10-15 minuuttia ja nyt pyöritellään, antaa mennä tyhjäksi säiliöön ja sen jälkeen huuhtastaa vielä nämä osaat ihan veellä ja sitten vaikka pari kertaa täyssäiliöllinen läpi siitä ja sitten kahotaan, miten tämä homma jatkuu sen jälkeen. Sitten laitetaan nyt tää ihan täys säiliöllinen puhasta lämmintä vettä. Pyöritellään se. Ja tämän jälkeen vielä yksi pannullinen tää säiliöllinen vettä siitä läpi. Nyt siitä on pari säiliöllistä valunut puhasta vettä sen etiikkakäsittelyn jälkeen. Näin kanssa muuten kannattaa olla varovainen näihin pannujen kanssa, jos se on ihan kuuma ja lasket kylmää vettä siihen. Nyt saattaa jossain halpispannuissa tai keittimissä niin olla semmonen, että se hajoaa vaan poksahtaa rikkisi. Ei tällä Mokkamasterilla ole ainakaan ennen
tätä tapahtunut sitä. Sitä tykkään tapahtunut. Kannattaa antaa vähän aikaa vaikka jäähtyä. Taas sitten laittaa lämmintä vettä, ettei tule niin iso se lämpötila ero. Ja nyt tehdään sitten semmonen jatkotoimenpide. Tehdään tuo vielä ruokasooda käsittely. 3 ruokalusikallista ruokasoodaa noin, jotta möykkyjä. Onpas siellä möykky. Siellä on 3 ruokalusikallista ruokasoodaa. Sitten täytetään lämpimällä vedellä. Säiliö ihan täyteen. Että on tähän varmaan monia muitakin keinoja tämän puhdistamissa, mutta itse olen tehnyt tälleen aina. Ja onnistunut myös aika hyvin. Nyt kun se on täynnä, laitetaan valumaan. Puolet kun on taas valunut säiliöstä, niin pysäytetään ja antaa 1,5 tuntia vaikuttaa. Nyt se vaikuttaa se ruokasoodan liuosteelle, niin tätä voi sillä välin niin tätä säiliöä. Millä nyt haluaa puhdistaa, vaikka puhas tiskiharja tai sit tuo vaikka pullasuti, millä voi jellaa pullia tai joku. Ei on aina puhtaalla tiskiharjalla puhdistellut tästä sisäpuolelta vähän tätä. Voiko sen ilmeisesti pestä ihan astianpesuaineellakin, mutta se menee sitten vähän minusta ainakin hankalemmaksi, kun ei tähän voi vettä löytää menemään tähän päälle. Niin tää nyt on sen puolen, että minusta aika hyvää tähän ruokasooda ihan. Sitten vaan valuttaa tää ruokasoodan liuoksen tuosta läpi ja 2-3 pannullista sitten puhasta vettä ja sitten kosteella liinalla pyyhkii ulkoisesti tää keittimen ja itse laitan vielä ihan lopuksi nämä kaikki astianpesukoneeseen. Ja samoin tää kansi. Tämän pesemistä ei suositella astianpesukoneessa rikkoutumisvaaran vuoksi, mutta minä en ole saanut sitä normaalilla astianpesukoneen pesuohjelmalla ainakaan hajoavamman tää pannu. Tuosta näkyy miten likaista vettä sieltä tullut. Ja sillä pohjallakin, että oh, hyvin irtoa likaa kyllä. Tää nyt se ruokasooda käsittelyn jälkeen niin ensimmäinen pannunne puhasta vettä. Joo, siitä on nyt laskettu, onko siitä 3 pannullista tai säiliöllistä puhasta vettä läpi ja nyt alkaa olla kirkkaa olosta tuo vesi. Tuossa joo, tässä on pyyhin vielä yhdessä välissä tuon vesisäiliön sisäpuolet ihan talouspaperilla ja vähän ulkopuolta pyyhkäsin ja nyt se on niinku sitä vaille valmis, että nämä irto-osat tiskikoneeseen ja sen jälkeen kahvinkeittoon.
No nyt on puhas keitin. Kokeillaan koekahvikeitte. On se ainakin omasta mielestäni hiljaisempi ja tasaisempi tuo niin sanottu käyntiääni, tiputusääni. Maistetaan kohta. Siinähän sitä kahvia on. Valtramukiisto. Ei maistu etiikalle. Hyvä kahvi on. Ja se muistutuksena vielä kaikille, että älkää tehkö samalla tavalla kuin itse tien. Eli lisään tuolla kahvipannulla sitä vettä tuonne aina säiliön tai täytän sen säiliön. Sehän kulettaa just sitä rasvaa ja likaa tuonne vesisäiliöön, mutta niin se vaan käytännössä tahtoo mennä. Vaikka miten itselle sanoo, että nyt varraan tähän vesikannut ja vesikannulla puhtaalla täytän aina sitä säiliön. Se yhden tai kaksi kertaa mennä ja sen jälkeen sitä käytännössä kaavitaan sillä kahvipannulla sinne. Tuo mokkamasteri, mikä nyt just puhistettiin, niin se on jo yli 10 vuotta vanha. Joo, kyllä se yli 10 vuotta vanha on. Hyvin pelittää ja hyvän kahvin tekkö. Eihän siinä niin tämmönen pikkuinen kahvinkeittimen putsausoperaatio. Hyvät päivänjatkot kaikille ja kahdellahan tuossa. Morjesta!